Ari-Pekka Nikkola oli neljäs Oberstdorfissa. Ei ollut aivan huippuiskussa eilisissä harjoituksissa. Nyt tulee kuitenkin hyvään näköisesti ja pitkään ja kaunis hyppy kaikin puolin. Ari-Pekka teki siellä alapuokin. Mielestäni tuo oli yli 100 metriä. Nopeutta 89,8 kilometriä tunnissa. Oli 104 metriä. Ari-Pekka kyllä menee nyt johtoon. 18 puolesta 19 tyylipisteitä ja ykköseksi 111,1. Todella kaunis ja tyylikäs hyppy. Ja sinne vielä kaunis alastulo perään. Näin Ari-Pekka Nikkola johtaa, kun siellä on seuraava haastaja jo lähdössä. Hän on Jyväskylän Jani Soininen, 22-vuotias hyppääjä, joka oli Oberstdorfissa ensimmäisen kierroksen jälkeen peräti toisena. Epäonnistui toisella hypyllään. Tuuli tulisi vähän niin kuin edestä päin, sehän olisi hyvä se. Ja pitkä, suorastaan mahdottoman pitkä hyppy. Tuossa on nyt mäkiennätys jälleen vaarassa. Aivan uskomattoman pitkään hyppyyn pystyy Jani Soininen ja menee aivan ylivoimaiseen johtoon. 112,5 metriä. Hän haastoi jopa mäkiennätyksen tähän kisaan mukaan näissä melko kurissa oloissa. Ihan mäkiennätykseen hän ei yltänyt, mutta menee aivan ylivoimaiseen johtoon. 16,5 on huonoin tuomaripistemäärä ja 18 paras, 122,9. Suomalaisilla kaksoisjohto. Huomaatte, kuinka Jani Soininen itsekin, Mika Laitinen, hän oli hieman vaisu eilisissä harjoituksissa, toivotaan nyt hieman parempaa. Ja sieltä Mika tuleekin, ja sinne 90 ja 100 metrin väliin myöskin hän putoaa, toivottavasti mahdollisimman lähelle 100 metriä. Nopeutta 88,1 kilometriä tunnissa. Kyllä, 99,5 metriä. Ja 96 ovat hänen pisteensä. 15 hänkin menee kirkkaasti toiselle kierrokselle. Eilisten harjoitusten todellinen superhyppääjä Janne Ahonen. Janne, joka on kerran pystynyt maailmancupin osakilpailun voittamaan viime kaudella Sveitsissä. Rauhallisen näköisenä Janne katselee tilannetta, milloin on sopiva tuulirako. Ja samaan aikaan siellä kyllä ylämäkeä nyt myöskin putsataan. Janne Ahonenhan ylsi täällä eilen todellisiin superpituuksiin. Toivotaan samaa myöskin tälle 17-vuotiaalle nelinkertaiselle junioreiden maailmanmestarille. Sieltä Janne tulee, mutta hyppy epäonnistuu täydellisesti. Hän horjahti, kuten varmasti tarkkaavat katsojat huomasivat ylämäessä. Ennen Jannen hyppyä hän siinä mäkeä korjailtiin tuossa noin. Ja ilmeisesti tuo mäen lakaisu ei ollut hyvä toimenpide, vain 78 metriä. Siihen ehti kerääntyä irtolunta ja näin. Janne on pois pelistä, 57. Tietysti voi olla toinenkin syy, eli tuuli. Tuuli on niin voimakasta, että ei ole voitu hypätä. Sen takia harjamiehet siellä yrittävät pitää latua puhtaana. Nyt kuitenkin Funaki. Ja Funaki venyttää pitkälle, mutta on lähellä lentää ulos tältä stadionilta. Nimittäin hän laskeutuu aivan tuonne äärikulmaan ja sai tehdä voitavansa, jotta pysyy tämän alastulomontun puolella. 105,5 metriä. Puolesta 18 puoleen vaihtelevat hänen kohdallaan tyylipisteet. Ja katsotaan tuossa alastuloa vielä. Hän on lipsahtaa tuonne oikealle ja siinä on todella vähästä kiinni, ettei hän laskeudu alas tältä stadion alueelta.
108,3 ovat hänen pisteensä, menee neljänneksi. Yksi mies tornissa tästä kuumasta ryhmästä, alkupäämiehiä hän sieltä sitten vielä tulee, Andreas Goldberger. Goldberger johtaa maailmankappia, oli toinen Oberstdorfissa. Pari viime vuoden aikana ollut kyllä erittäin varma hyppääjä kaikille. Ja on sitä nytkin. Todellinen hieno superponkaisu Andy Goldbergeriltä. Hän ei aina olosuhteiden vaikuttaa itseensä. Nopeutta 88,9 kilometriä tunnissa, 109 metriä. Jani Soinisen johtoasema tuskin kuitenkaan on vaarassa. Menee toiseksi Goldberger yhteispistein 117,6. Eli Jani Soininen säilyttää johtoasemansa. Hänellä siis yhteispisteitä 122,9. Hän on runsaat 5 pistettä edellä Andreas Goldbergeria. Kolmantena Ari-Pekka Nikkola, neljäntenä Nicolas Desum, viidentenä Katsuyoshi Funaki, kuudentena Takanoku Okabe, seitsemäntenä Hans-Jörg Jekle ja kahdeksantena Toni Nieminen. Janne Väätäinen on 14. Ja täällä kuulutetaan, että Suomen joukkue on tehnyt Ahosen hypystä protestin, jota nyt ilmeisesti sitten tutkitaan. Toivottavasti Janne saisi uusia hyppynsä. Seitsemän suomalaista 20 parhaan joukossa. Ja sieltähän Janne Ahonen nyt löytyykin. Koko ajan täällä hiukan pyryttää ja sataa vieläkin lunta, että tietysti tuo mäki saattaa pehmetä hiukan tuo yläosa laturaa ainakin. Mikäli nyt kuulutuksesta oikein ymmärsin, niin Suomen joukkue teki protestin sen takia, että Jannea hypyn aikana häirittiin hänen keskittymistään ja näin Janne Ahonen saa uuden yrityksen. Joka tapauksessa ennen kuin Janne pääsee hyppäämään, pari kolme koehyppääjää uuden mahdollisuuden. Ja Jannella on varmasti tavoitteena horjuttaa tuota kärkiryhmää. Kyllä Janne eilen oli sellaisessa vedossa, että häneltä voidaan odottaa aivan millaista ponkaisua tahansa. Ja nyt onnen toivotukset Jannelle. Nyt näyttäisi tuuliolo täntäisivät hyvältä. Sieltä tulee Janne Ahonen. Venyttää huikean hypyn. Se on aivan varmasti nyt se uusi mäkiennätys sitten. Janne Ahonen kilpailun kärkeen. Aivan uskomaton hyppy tähän rakoon. 114 metriä Janne Ahonen on ottanut tämän mäen mäkiennätyksen haltuunsa. 17,5. Ja yhdet tuomaripisteet puuttuvat vielä. Aivan uskomaton hyppy. Nyt ei kuitenkaan vielä minulla ole ainakaan tässä hänen yhteispisteitään. Tuolla ne ovat 124,6. Eli pari pistettä hän on Jani Soinisen edellä hypättyään mäkiennätyksen 114 metriä. No nythän tämä on vasta aivan mahdotonta luettavaa, tämä ensimmäisen kierroksen lopullinen lista. Janne Ahonen ykkösenä 124,6 pistettä. Jani Soininen toisena 122,9 pistettä. Andy Goldberger kolmantena, mutta sitten heti hänen perässään Ari-Pekka Nikkola.